Terve taas! Tällä kertaa perhon sidontaa ja perhokalastusta. Eli tässä videossa mä sidon perhon ja sitten näyttelen erilaisia klippejä tuolta Lapista, missä mä tätä perhoa on käyttänyt ja minkälaisia kaloja mä oon saanut. Tällä kertaa aiheena on sidontakohteena on tämmönen oranssi streameri. Tämä on ollut yksi parhaita perhoja, jolla jopa paras, mikä mulla on tuolla Lapissa ollut. On saanut tälle hyvin taimenia ja rautuja ja harjuksia. Todella monipuolinen perho. Tällä perholla mä oon siis tosiaan saanut tosi paljon kaloja. Sen verran paljon, että mä pystyn tähän videoon liimaalle aika paljon erilaisia kalakuvia, missä tämmönen roikkuu kalan suupielessä. Mutta tehdään samalla tavalla kuin edellisetkin sidontavideot, eli katsotaan eka pikkasen tuommoisia todistusaineita tuolta Lapista, että minkälaisissa paikoissa tämä on toiminut ja minkälaisia kaloja tällä on sitten saanut. Eli signaletaan taas Lappiin ensiksi. Tässä on sitten ensimmäinen kalapaikka. Tämmöinen pieni tunturijärvi tai rautujärvi. Siinä kuvassa näkyy mun teltta ja tämä kalastussessio on tuossa vähän matkaa tuosta teltalle oikealle, niin siinä tapahtuu tämä hommeli. Tässä mä kalastan upposiimalla ja siiman päässä on tämmöinen oranssi zonkkeri. Tämä on tämmöinen tyypillinen itänorjalainen tunturijärvi. Eli se on heti rannasta syvä, voi kalastaa kroksit päällä. Kauluhoususta ei tämmöisessä paikassa ole mitään iloa. Tällä kertaa mä en saanut ottihetkeä taltioitua. Kalat oli sen verran kaukana rannasta, että joutui sen verran keskittymään heittoihin, että se vei vähän aikaa ja piti säästellä kameran akkuja, niin en saanut ottihetkeä taltioitua. Mutta tässä kuitenkin yksi rautu, jonka mä sain pienen yrittämisen jälkeen. Sitten toinen paikka on tämmöinen pieni mielenkiintoinen joen pätkä. Eli tämä oli siitä erikoinen paikka, että tässä ei ollut minkäännäköistä virtausta. Eli ei yhtään koskiosuutta eikä mitään. Eli tämä oli käytännössä tämmöinen käärmeenmuotoinen järvi täällä keskellä tuntureita. Tämä on siitä mielenkiintoinen kuva, että näkee, että tämä on tosi matala joki, mutta sitten siinä on tommosia tummia läiskiä. Ja aina noita tummia läiskien kohdalta tuli sitten harjuksia, kun kalasteli siinä. En sitä silloin tiennyt, kun kalastelin siitä. Tästä on aika paljon aikaa. Mutta nyt kun katsoo tätä satelliittikuvaa, niin näkee selkeästi nuo kalapaikat tuosta. Tässä klipissä mielenkiintoista on ehkä se, että tuossa kala käy purasemassa perhoa, mutta ei tartu kiinni. Ja sitten mä heitän nopeasti ton perhon perään ja kala ottaa kiinni. Tuossa näkee, että mulla on tosi voimakas toi käsiala, millä mä houkuttelen sitä kalaa ottamaan kiinni. Mutta siihen se sitten kuitenkin tarttu. Tämmönen perus 40-senttinen harjus, mitä tuolta Lapin järvistä löytyy ihan pilvin pimeän. Sitten tässä on toinen kohta tästä samasta joesta, tämmöinen leveämpi kohta. Tämä oli tosi matala joki ja suurin ongelma tässä oli saada heitettyä tarpeeksi pitkälle. Tässä mä kalastan pintasiimalla ja tommonen kevyesti lyijytetty streameri toimii hyvin pintasiimankin kanssa.
Mutta tässäkin siimaan tarttuu sitten tuommoinen perus 40-senttinen harjus. Ja sitten vielä vikaksi tämmöinen vähän parempi kala, mikä on siiman päässä kiinni. Ja esimerkki siitä, että kaikki ei mene aina ihan putkeen, että joskus niitä kaloja pääsee karkuunkin. Sitten ruvetaan sitomaan orassia ja zonkeria ja katsotaan mitä tästä tulee tällä kertaa. Eli koukku numero 4 Sea Streamer lukee tossa. Semmoisen tää nyt sitten tehdään. Eli pohjustetaan tää koukku. Sitten mä käytän kullanväristä tämmöistä lankaa. Tää on tämmöisestä paksummasta otettu, mikä on purettu ja saatu tommosia ohkaisempia, niin mä teen nyt semmosen tonne sitten alle. Sitten tällä kertaa mä voisin laittaa sinne pikkasen lyijyä tuohon runkoon, niin saadaan pikkasen paremmin painotettu siitä. Jepulis. Sitten runkomateriaali. Mulla on tässä erilaista zenileä, ultrazenileä, fluorikeltaista ja tavallista keltaista ja eri paksuuksia. Ja jostakin näistä nyt ajattelisin tämän tehdä. Tehdään vaikka tuommoisesta ohkaisesta. Katsotaan paljon mulla tätä täällä on. Kyllä tästä saa perhon tehtyä. Otetaan semmonen siihen sitten. Eli tää on runkomateriaali. Ja sitten voisin laittaa vielä ton häkilän sinne tässä vaiheessa. Tässä saa olla pikkasen pituutta näissä häkilän siivissä tai siikasissa. Nyt mulla alkaa olla suurin osa osista siinä kiinni ja nyt pitäisi sitten päättää, missä järjestyksessä nämä tänne sitten laitetaan kiinni. Tietysti mä voisin eka vielä laittaa yhden osan tähän. Mitä tää nyt on, tämmöistä fluorofibreä perään, niin laitetaan semmonen vielä tonne vähän kiusaamaan kaloja tonne loppuun. Niin. Tän olisi voinut laittaa tuossa ekassa vaiheessa, mutta laitetaan se nyt sitten tällä kertaa tässä. Samalla saa vähän massaa tuohon runkoon, niin tällä saa olla kyllä paksuutta tässä. Tänne voisi periaatteessa laittaa alle vielä tommosen jotain matskua, niin tulisi vähän paksumman näköinen tästä, mutta tehdään nyt tämmönen laiha poika. Ja nyt tämä sitten. Katsotaan, pitäisikö jotain tehdä pikkasen paksumpi vielä, jos laitetaan pari kertaa tuohon. Pikkasen saada paksuutta tällä perholla.
Kokeillaan, miten se nyt näyttää sitten. Mitäs sitten? Sitten meillä on täällä tää kierre ja zonkkeri. Voisin laittaa periaatteessa tämän zonkkerin kiinni nyt tässä vaiheessa. Okei, se on siellä ja sitten mä voisin tehdä näin tällä kertaa, että mä vedän tämän tänne eka. Ja kierrepoistosta. Sitten kiinnitetään vaikka tämä, eli häkilä. Sitä saa olla runsaasti siinä. Sitten aletaan olla aika lopussa pikkuhiljaa ja laitetaan tämä kiinni. Zonkkeri sinne. Sitten vielä pää vaan siihen ja ollaan aika lähellä loppua. Eli todella nopea tehdä ja erittäin kalastava versio tästä perhosta. Tässä on tosiaan sitten, tämä voi sitoa todella monen eri tavalla. Tuonne voi tehdä runkohäkkilää ja kaikkea sellaista, jos haluaa, mutta nyt tehdään tämmönen nopea versio ja lakkaa perään. Siinä oranssi zonkkeri. Erittäin tehokas ja hieno perho. Sitten voitaisiin taas mennä tuonne Lappiin katselemaan pari klippiä, missä mä oon tämmöisellä kalastanut. Sitten tämä seuraava kohde on tämmöinen, missä on kaksi tosi pientä tämmöistä tunturijärveä. Toinen on matala, missä ei ollut kaloja ja sitten toinen on tämmöisen vähän syvempi. Ja tähän syvempään menee 2 puroa. Toinen on vähän tuommoinen isompi ja sitten tuossa yläpuolella on pienempi. Tässä oli puronsuussa haukia, niin kuin monesti tämän tyyppisissä paikoissa on, ja harjukset oli sitten vähän kauempana siitä, mihin puro laskee. Ja tästä kuvasta näkee, kuinka pieni lampi tämä on, eli todella pieni tämmöinen tunturijärvi. Mä kalastelin tässä eka pintasiimalla, ja tässä itse asiassa on siiman päässä pintaperho. Mutta en saanut sitten heitettyä tarpeeksi pitkälle, niin vaihdon sitten upposiiman käyttöön, että saa sen 2 metriä lisää heittopituutta. Tässäkään en saanut taltioitua, otti hetkeä, että tyydyin sitten käynnistämään kameraa vasta siinä vaiheessa, kun kala oli siiman päässä. Mutta tästä näkee, kuinka matala paikka tämä oli, eli ihan kunnolla saa yrittää. Ja tässä sitten peruskohtalo, mikä monelle harjukselle ja muille kaloille tuolla käy, ne ovat langenneet oranssin streameriin. Semmoista tarinaa tällä kertaa. Eli erittäin hyvä streameri, toimii kaikille kaloille, taimenille, raudulle ja harjuksellekin. Ja
Tämmöisellä voi saada keskellä päivää isoakin kaloja. Tässä näkee, tässä on pikkasen pitkä toi pyrstö, niin pikkasen vielä lyhentelisin ja ottaisin totakin pois tuolta. Tätä mun Fluoro Vibrea tuosta pikkasen lyhkäisemmäksi. Mutta näitä voi toki trimmalla sitten ihan niin kuin haluaa. Kokeilemisen arvoinen perho. Tämä tarina alkaa olla lopussa. Kiitos kun katsoitte ja tykätkää kanavasta ja palataan taas asiaan. Morjens!